Rosella? Da. Da. Mitä? Siis siskoni Pierre vai? Oikeesti? Hän nyt synnyttää? No nyt mulla on kyllä pahasti noi pelit kesken. Siis mitä? Joo siis kun mä pelaan nyt tässä pelejä tässä puhelimella, on tosi pahasti nämä rahapelit kesken, ei nyt kyllä pääsis ihan heti. Pystyy vähän odottaa ainakin 20 minuuttia. Sit minä pääsisin tulemaan. Ai synnyttää jo! No ei. No, sitten hän joutuu pulpauttaa sen lapsen ulos ihan itekseen siellä. Niin hän tulee sitten kun kerkeää. Nyt on tosi pahasti kesken nämä pelit. No, kuulemiin. Joo, minä tulen sitten kun kerkeää.